Hyvää mediataitoviikkoa ja tervetuloa mukaan kohti tasapainoista digiarkea suurvanhempain iltaan. Minä olen mediakasvatusseuran suunnittelija Ninni Ahonen ja tämän illan juontaja. Mediakasvatusseura järjestää tämän illan yhteistyössä Kansallisen audiovisuaalisen instituutin eli KAVIN sekä Suomen vanhempainliiton kanssa. Luvassa on paljon vinkkejä ja tietoja lapsen ja koko perheen hyvinvointia tukevaan median käyttöön. Täällä paikan päällä kanssani kinotuliossa on mediakasvatusseuran koulutussuunnittelija Jenni Honkanen, jonka näette piakkoin, ja hän johdattelee meidät digiarjen pariin tuota pikaa. Jenni lisäksi teidän katsojien kysymyksiin vastaavat nämä asiantuntijat, joita ovat mediakasvatusseuran vastaava toiminnanjohtaja Krista Pruski, KAVIN suunnittelija Tommi Tossavainen, Suomen vanhempainliiton toiminnanjohtaja Ulla Siimes sekä Jyväskylän yliopiston opettaja Johanna Kainulainen. Ja tähän iltaan voitte osallistua kolmella eri tavalla. Voit seurata Jennin vetämää vanhempainiltaesitystä. Voit keskustella YouTubessa muiden vanhempien kanssa chatissa. Sekä voit kirjoittaa kysymyksesi Padlet-alustalle, jossa asiantuntijamme ovat tämän tilaisuuden ajan valmiita vastaamaan digiarkeen liittyviin kysymyksiin. Ja Padlethän löytyy tällaisesta osoitteesta kuin www.mediakasvatus.fi kautta kysymykset. Jos Padlet ei ole ennestään tuttu, niin ei mitään hätää. Kyseessä on varsin helppo alusta. Kun olet klikannut itsesi tuolle äskeiselle sivustolle, niin etsi täältä sivuston vasemmasta reunasta sarake nimeltä Jätä kysymyksesi tähän. Sarakkeen lopusta löytyy plusmerkki, joka avaa uuden laatikon. Sen jälkeen voit kirjoittaa kysymyksesi asiantuntijoillemme. Halutessasi voit jättää kysymyksesi nimimerkillä ja suunnata sen jopa tietylle asiantuntijalle, jos haluat, että joku tietty asiantuntija siihen vastaa. Asiantuntijat saavat itse valita, mihin kysymykseen he vastaavat tapahtuman aikana. Kun he alkavat vastaamaan johonkin kysymykseen, he siirtävät kysymyksen oman sarakkeensa kohdalle. Tuosta jätä tähän kysymyksesi tähän sarakkeesta. Ja sen jälkeen, kun se on siirretty, sitä ei löydy enää tuosta alkuperäisestä ensimmäisestä sarakkeesta. Löydät siis kysymyksesi jonkun asiantuntijan kohdalta näistä neljästä sarakkeesta. Jos kysymyksiä on paljon, niin asiantuntijat ovat valmiita vastaamaan noin reilun viikon ajan näihin kysymyksiin, mutta kysymyksiä voi vain jättää tänä iltana, eli ei jälkikäteen. Mutta me pidämme tämän Padletin auki vielä siihen saakka, kunnes asiantuntijat ainakin osaan kysymyksistä vastanneet. Huomioittehan, että siellä on jo jonkun verran kysymyksiä ennestään, joten katso, mitä muut ovat kysyneet ennen kuin kirjoitat oman kysymyksesi. Erityisesti sanoisin, että ruutuaika on asia, joka puhututtaa siellä paljon, eli katso, onko joku kysynyt vastaavanlaisen kysymyksen jo ennen sinua. Muistutan vielä tässä vaiheessa, että meillä on tämä esitys tulossa tallenteena. Eli tämä tallennetaan ja tämä jää tänne YouTuben talteen ainakin 2 viikoksi. Katsotaan, mitä sitten sen jälkeen käy. Mutta nyt on nämä minun juonto-osuudet tehty, eli pidemmittä puheitta päästetään illan vetäjä paikalle, eli Jenni Honkanen. Ole hyvä. Kiitos paljon, Ninni. Ja oikein paljon tervetuloa vielä kaikille munkin puolesta. Kuten Ninni tuossa jo kertoi, niin tämän illan aiheena meillä olisi tasapainoinen digiarki. Ja sanoin jo tässä kohtaa, jos siellä joukossa on opettajia, jotka kenties hakee inspiraatiota omankin vanhempainiltaan, niin tämä materiaali löytyy ja nämä kaikki slaidit ja hieman lisääkin tuolta mediakasvatusseuran sivuilta. Eli ihan teitä varten
jos innostutte tätä aihetta käsittelemään myös omien oppilaiden vanhempien kanssa, niin oman illan pystytte näiden avulla myöskin järjestämään. Mediakasvatus.fi-sivustolta löytyy siis kaikki tämä. Tämän illan tavoitteena meillä on antaa tietoa ja auttaa tunnistamaan niitä median käytön ja hyvinvoinnin välisiä yhteyksiä. Me halutaan antaa myöskin jotain vinkkejä, miten ohjata ja tukea sitä lapsen median käyttöä niin, että se tukisi hänen hyvinvointia, mutta myöskin ihan tietenkin koko perheen hyvinvointia. No, miten tämä sitten käytännössä tapahtuu? Esimerkiksi tunnistamalla ja vahvistamalla niitä median käytön myönteisiä puolia ja tunnistamalla ja välttämällä ja ehkäisemällä sitten taas puolestaan niitä kielteisiä tai haitallisia puolia. Kaiken tämän tavoitteena on tietenkin koko perheen hyvinvointi ja nimenomaan se tasapainoinen digiarki. No, mitä me tällä tasapainoisella digiarjella sitten oikein tarkoitetaan? Digitaaliset mediat on tosi iso osa meidän arkea tänä päivänä, haluttiin me sitä oikeastaan tai ei. Ja tietenkin näinä poikkeusaikoina, mitä nyt ollaan vuoden verran jo eletty, niin ne on saanut ihan entistä suuremman roolin meidän arjessa ja elämässä. Ja siksipä niillä on myös monenlaisia yhteyksiä meidän hyvinvointiin. Ja tänään me tosiaan tarkastellaan tätä tasapainosta media-arkea nimenomaan sieltä lapsen median käytön ja hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja tähän kuvaan on nyt koottu jotakin keskeisiä asioita, mistä se lapsen tasapainoinen digiarki koostuu. Tasapainoinen digiarki tarkoittaa monipuolisia virikkeitä ruuduilla ja ilma myöskin. Se on tunteiden tunnistamista ja turvataitoja, sosiaalisia taitoja, jälleen sekä ruuduilla että ilman, yhteenkuuluvuutta ja ystäviä, liikkiä ja liikuntaa sekä riittävästi unta ja lepoa. Lopuksi myös muutama sana ruutuajasta ja siitä, että miten se sitten asettuu osaksi tätä kaikkea. Eli tässä oikeastaan meidän aiheet, mitä tänään käsitellään. Sanon jo tässä kohtaa, että sellaisia kaikille perheille toimivia toimintaohjeita siihen median käyttöön on aika mahdoton antaa, vaan näiden sijasta me pyritään tarkastelemaan sitä lapsen ja koko perheen median käyttöä monipuolisesti, ja mä yritän tuoda niitä semmoisia tärkeitä asioita ja näkökulmia esille, mihin olisi syytä ja mihin on hyvä kiinnittää siinä huomiota. Lähdetään liikkeelle. Ensinnäkin lapsen tasapainoiseen digiarkeen kuuluu monipuolisia virikkeitä ruuduilla ja ilman. Parhaimmillaanhan äly- ja digilaitteet tarjoaa aivoja kehittäviä ympäristöjä, jotka voi tukea esimerkiksi oppimista, luovuutta ja yleensäkin hyvinvointia. Tässä on luetellut joitakin esimerkkejä, mitä tällä esimerkiksi voidaan tarkoittaa. Yhteisöllisten pelien kautta voi oppia esimerkiksi ongelmanratkaisuja tai tärkeitä sosiaalisia taitoja. No, itse kuvattuja videoita editoidessa parhaimmillaan mielikuvitus ja luovuus pääsee lentoon ja myös tärkeät itseilmaisutaidot kehittyy. No, sosiaalinen media puolestaan on monille lapsille tärkeä kanava niiden ystävyyssuhteiden ylläpitämiseen. Ja jälleen tämä nyt on saanut tietenkin ihan uudet mittasuhteet näiden viimeisen vuoden aikana. Ja moni näitä asioita te olitte oikeastaan maininnut jo tuossa ilmoittautumisen yhteydessä, kun siinä kysyttiin teiltä, että mitä hyviä asioita ja mitä haasteita toisaalta se median käyttö on tuonut sinne perheen arkeen. Eli esimerkiksi tällaisia olitte tekin niissä maininneet ja olitte tunnistaneet. Täytyy sanoa, että toki näiden lisäksi digitaalisten laitteiden äärellä ihan vaan viihdytään ja rentoudutaan, ja sekin on ihan ok. Eli median käyttö voi olla mukavaa ja rentouttavaa ja kivaa, ja se voi tukea hyvinvointia, vaikka se ei aina olisikaan jotenkin uskomattoman kehittävää. Ihan niin kuin mikä tahansa muukin tekeminen. No, digilaitteille on kuitenkin tästä huolimatta aika tyypillistä, että ne tarjoaa loputtomasti virikkeitä ja ärsykkeitä. Ja tämä voi tuoda mukanaan myöskin haasteita. Ja näin myöskin kävi ilmi siellä teidän etukäteen laittamissa viesteissä. Monet pelit ja sovellukset on usein suunniteltu niin, että ne vetää lapsia helposti puoleensa.
Ja tämä onkin se kohta, missä lapset sitten tarvii sitä vanhempien tukea siihen itsesäätelyyn, johon heillä ei yksinkertaisesti ole vielä valmiuksia. Mitä pienimmistä lapsista puhutaan, niin sitä vähemmän. Ja toki jos niiden ruutujen äärellä vietetään pitkiä aikoja itsekseen, yksin ehkä, niin se aika voi olla sitten pois jostain muusta, kuten yhdessäolosta, liikkumisesta tai leikistä, jotka on tietenkin tärkeitä asioita myöskin lapsen kasvulle ja kehitykselle. Ja siksi onkin tärkeää muistaa, että aikuisten vastuulla on se huolehtia siitä, että lapset saa näitä monipuolisia virikkeitä, jotka ovat näiden tasapainoisen kasvun ja kehityksen edellytyksiä. Ja tarvittaessa tämä tarkoittaa sitten sitä lapsen mediakäytön rajaamista. Ja tähän te kysyitte myöskin paljon vinkkejä etukäteen, ja varmasti Padletin puolella olette niitä saaneetkin tuolta muilta asiantuntijoilta. Yhtenä vinkkinä ehkä voisi sanoa myös tuonne, että jos laitteesta irrottautuminen tuntuu sille lapselle tosi vaikealta, niin ehkä pelkän kieltämisen sijaan kannattaa tarjota jotakin muuta tekemistä. Ehkä tehdä jotakin yhdessä. Yleensähän lapset kyllä nauttivat vanhempien huomiosta ja yhteisestä tekemisestä. No, pelkän kieltämisen sijaan on myöskin hyvä jutella sen lapsen kanssa, että mikä siinä sovelluksessa tai somessa tai pelissä ylipäätänsä kiehtoo ja vetää puoleensa. Teidän viesteistä kävi ilmi, että moni ehkä koki olevansakin vähän huolissaan siitä, että ei ihan aina tiedä, mitä siellä netissä tapahtuu tai mitä lapsi siellä touhuaa, niin ihan keskusteluun kannustamalla näitä asioita voi selvittää. Ja myöskin tämän keskustelun kautta lapsi voi saada kokemuksen siitä, että hän tulee kuulluksi ja ehkä löytyä paremmin sitä yhteisymmärrystä siihen niiden yhteisten toimintamallien ja ehkä sääntöjä pelisääntöjen suunnittelemiseen. Pelkkä kieltäminen voi tietenkin tuntua myös vähän epäreilulta. Ja toki on myös vanhemman hyvä tietää, että mitä hän ylipäätänsä rajoittaa, eli siinä mielessäkin on hyvä kysyä sitä siltä lapselta ja jutella hänen kanssaan. Median käyttö voi kuitenkin olla tosi moninaista, että oikeastaan se ei itsessään vielä kerro yhtään mitään, että mitä tapahtuu. Ja sen sijaan näkisin, että semmoinen niin kuin lapsen syyllistäminen siitä, että ne digitaaliset laitteet nyt vetää puoleensa ja niiden pariin on ehkä helppo jäädä, niin en näkisi tällaista yhtään tarpeellisena. Koska siellä laitteiden ja sovellusten takana on taitavia suunnitteluita, ne on kyllä hyviä siinä meidän huomion nappaamisessa. Ja tästä on varmaan ihan kokemusta meillä aikuisillakin, että ollaan ehkä ajauduttu sinne joidenkin sisältöjen pariin pidemmäksi aikaa, mitä alun perin oli tarkoituskaan. Eli ihan samojen haasteiden kanssa välillä varmasti itsekin painitaan. No, tässä on nyt jotain oivalluksia vanhemmilta. Eli me kerättiin näitä silloin, kun tätä materiaalia tehtiin semmoisen kyselyn avulla. Ja siellä onkin yksi heistä kuuluu tällä lailla, että lapset oppivat kieliä nopeasti katselemalla englanninkielisiä ohjelmia. No, sitten on hyvä oivallus myös tehty tästä, että kuuntele lasta, mitä hän haluaa oppia, ja ole valmis oppimaan myös lapselta. Vanhemman ei välttämättä tarvitse, tai ei tarvitse tietää kaikkea vastausta, vaan lapset voi myös avata sitä omaa mediamaailmaansa ja opettaa vanhempia. Tämä oli mun mielestä myös hyvä oivallus, että pidetään lasten kohdalla rajoista kiinni ja noudatetaan niitä myös itse. Et ehkä jos lapselta vaatii joku tietynlaista toimintaa, niin ja itse toimii aivan täysin päinvastaisesti, niin siitä voi tulla ehkä sitten vääntöäkin. Tasapainoinen digiarki edellyttää myöskin tunteiden tunnistamista ja turvataitoja. Mediasisällöthän herättää meissä toisinaan voimakkaitakin tunteita, niin lapsissa kuin meissä aikuisissakin. Ja tämä johtuu esimerkiksi siitä, että se tunteisiin vetoaminen on yksinkertaisesti tehokas tapa kiinnittää sen katsojan tai käyttäjän huomio ja saada se jatkamaan sen sisällön parissa, ehkä kommentoimaan sitä tai vaikka jakamaan sitä eteenpäinkin. Ja siksipä monet mediasisällöt on tehty ihan tarkoituksellakin tunteita herättäviksi. Mainokset
vlogit, pelit, jopa uutiset pyrkii herättämään meissä tunteita. Ja jotta lapsi voi oppia tämmöisiä tärkeitä tunnetaitoja, eli sitä tunteiden tunnistamista ja säätelyä, niin hän tarvitseekin aikuisia sanottamaan niitä media herättämiä tunteita. Ihan niin kuin mitä tahansa muitakin tunteita elämässä. Siinä on muutama esimerkki annettu, että mitä tällä tunteiden sanottamisella esimerkiksi tarkoitetaan. Ja onkin tosi tärkeää tunnistaa niitä media herättämiä positiivisia tunteita ja elää niitä ilonhetkiä, semmoisia onnistumisen hetkiä yhdessä sen lapsen kanssa. Liittyy ne sitten vaikka jonkun vaikean pelikentän läpäisemiseen tai johonkin huvittavaan videoon tai meemiin, joka siellä kiertää. Ne voi olla tosi tärkeitä ja merkityksellisiä hetkiä lapsille. Ja lisäksi on totta kai mukava ja hyvä asia, se median käyttö on läsnä semmoisissa hyvissä hetkissä ja tulee semmoisen positiivisen kauttakin sinne perheen arkeen, eikä niin, että ainoastaan se liittyy vaikka joihinkin konfliktitilanteisiin tai ristiriitatilanteisiin. Semmoinen yhdessä nauraminen ja yhteiset onnistumiset kuitenkin tukee sitä koko perheen hyvinvointia. No, näiden positiivisten tunteiden lisäksi mediassa kyllä ikävä kyllä kohdataan myöskin ikäviä tunteita. Osa ihan lapsille suunnatuista sisällöistäkin, kirjoista, peleistä tai elokuvista, voi herättää ikäviä tunteita tai olla pelottaviakin. Tämän lisäksi on sitten tietenkin lapset voi kohdata verkossa myös sisältöjä, jotka eivät ole ylipäätänsä heille tarkoitettuja. Ja tästä esimerkkinä nyt esimerkiksi pornografiset kuvastot tai järkyttävät uutiskuvat. Ja silloin kun lapsi kohtaa tällaista hänelle sopimatonta sisältöä, niin onkin tärkeää, että hän pääsee keskustelemaan siitä turvallisen aikuisen kanssa. Ja tässä on jotain esimerkkikysymyksiä, miten sen keskustelun voi aloittaa. Tai miten niistä asioista voi puhua. Millainen olo sinulle jäi siitä, mitä näit? Mitä sinulle jäi siitä mieleen? Tai jäikö sinulla jotain mieleen, mitä haluaisit kysyä? Eli hyvinkin tämmöisiä avoimia kysymyksiä voi esittää. Ja onkin todella tärkeää, että tällaisessa tilanteessa lasta ei syyllistetä tai rankaista siitä, että hän on kohdannut jotakin epämiellyttävää, vaan päinvastoin häntä tulisi rohkaista ja ilmaista se, että hän on toiminut oikein, että hän on tullut puhumaan asiasta aikuiselle. Semmoinen syyllistäminen tai rankaiseminen, esimerkiksi puhelimen poisottaminen, voi saada lapsen tuntemaan, että hän on nyt tehnyt jotakin väärin ja kokee siitä häpeää. Ja tämä voi tietenkin johtaa siihen, että ensi kerralla, kun vastaavallainen tilanne tulee vastaan, niin hän ei tulekaan enää kertomaan siitä aikuiselle. Ja tämä ei tietenkään ole lapsen turvallisuuden kannalta ollenkaan hyvä asia tai hänen edun mukaista. Koska se, että lapsi pystyy kertomaan ikävistä tai pelottavista tai häntä huolestuttavista asioista turvalliselle aikuiselle, niin tämä on tärkeimpiä turvataitoja, mitä hän tarvii. Näillä turvataidoilla tosiaan tarkoitetaan taitoa suojella itseään ja myöskin kunnioittaa muita. Ja kuten juuri sanoin, niin tärkein turvataito on tämän lapsen ja vanhemman tai muun turvallisen aikuisen välinen turvallinen ja luotettava suhde, jossa se lapsi kokee, että hän voi kertoa aikuiselle häntä huolestuttavista asioista. Ja tämmöisen turvallisen ja luotettavan suhteen tukemiseen ja rakentamiseen voi vaikuttaa sillä esimerkiksi, että on kiinnostunut siitä lapsen median käytöstä. Ja kyselee myöskin niitä mediakuulumisia, ihan niin kuin mitä tahansakin muita arkisia asioita. Toki on ihan lapsen turvallisuudenkin näkökulmasta myös vanhemmalla on myös vastuu tietää, missä se lapsi liikkuu ja kenen kanssa. Ihan niin kuin missä tahansa muussakin elämässä. Ja tästäkin olitte kysellyt tuolla etukäteen, että kuinka paljon sitten niin kuin pitäisi tietää siitä, mitä, tai olla perillä siitä lapsen median käytöstä. Sekin on varmasti vähän semmoinen ikäsidonnainen asia, että mitä pienemmästä lapsesta on kysymys, niin sitä ehkä enemmän, mutta että vanhempi nyt ehkä tuntee sen
missä, tai tietää, missä lapsi on ja tuntee ehkä sen sovelluksen tai alustan tai pelin perusperiaatteet jollain tapaa, mikä sen idea on. Ja hän tietää, että kenen kanssa lapsi siellä myöskin viettää aikaa. On ehkä tärkeimpiä asioita, mistä on hyvä aloittaa ne kuulumisten kyselyt ja olla tietoinen. No sitten on tietenkin hyvä muistaa, että myöskin ikärajat myöskin auttaa ohjaamaan niitä lapsia niiden sopivien mediasisältöjen äärelle. Tässä taas muutamia vanhempien oivalluksia. Ikärajoja kannattaa noudattaa myös lapsen luonnetta ja herkkyyttä seuraten. Välillä omaa 6-vuotiaasta pelottaa jopa osa pikkukakkosen ohjelmista. Tämä on mielestäni hyvä huomio. Totta kai vanhempiana tuntee sen oman lapsensa parhaiten ja on syytä olla herkkä sille, mikä on juuri hänelle sopivaa sisältöä. Sanotaan, että pitää tietää, mitä lapsi tai nuori netissä tekee. Se onnistuu helpommin, kun on kiinnostunut myös pienistä asioista toisen elämässä. Sitten kerrotaan niitä isompiakin asioita. Juuri näinhän se on. Seuraavaksi puhutaan hieman vuorovaikutuksesta ja sosiaalisista taidoista. Ja ennen kuin mennään tähän, niin haluaisin vielä muistuttaa, että jos teillä tosiaan herää kysymyksiä tässä tämän esityksen aikana, niin meillä on siellä Padletin puolella 4 asiantuntijaa vastaamassa teidän kysymyksiin. Ja osoite löytyy tuosta ruudun alareunasta, eli käykää siellä katsomassa ja lukemassa muidenkin laittamia kysymyksiä. Jos katsot tätä tapahtuman tallennetta jälkikäteen, niin tuo Padlet-linkki toimii edelleen ja sieltä voi käydä lukemassa näitä tapahtuman aikana tulleita kysymyksiä ja vastauksia. Jälkikäteen ei voi enää jättää kysymyksiä, Padlet on siltä osin suljettu, mutta tosiaan kysymyksiä ja vastauksia pääset sieltä lukemaan myöhemminkin. Mutta sitten mennään takaisin vuorovaikutustaitoihin ja sosiaalisiin taitoihin. Kasvokkainen vuorovaikutushan on äärettömän tärkeää lapselle, sen monipuoliselle kasvulle ja kehitykselle. Ja onkin tärkeää, että se ruutuaika tai ruutujen äärellä vietetty aika ei veisi tältä liikaa aikaa. Koska kasvokkaisessa vuorovaikutuksessahan opitaan esimerkiksi kieltä, itsesäätelytaitoja, tunnetaitoja ja monia muitakin sosiaalisia taitoja. Ja silloin kun näitä taitoja harjoitellaan tai lapset harjoittelevat näitä taitoja, niin on tärkeää saada palautetta siitä omasta toiminnasta. Oliko ok sanoa näin tai toimia tällä tavalla? Ja tässähän asiassa tämmöinen verkkovuorovaikutus eroaa aika paljonkin kasvokkaisesta keskustelusta. Eli siellä verkossa sitä palautetta omasta toiminnasta tulee vähemmän. Se voi tulla viiveellä tai sitä ei välttämättä tule ollenkaan. Kun taas kasvokkaisessa vuorovaikutussa keskustelukumppanin reaktio tulee sieltä välittömästi. Ja sitä on vaikea olla huomaamatta. No usein se oman puhelimen saamisen myötä näitä sosiaalisia taitoja aletaan toki harjoitella myöskin siellä verkossa. Ja jälleen niitä somekuulumisia alkaakin. Kannattaa alkaa jakaa heti siitä alusta alkaen, kun lapsi saa sen oman puhelimen. Siitä tulee semmoinen normaali tapa perheessä. Ja silloin on toki hyvä myös jutella siitä toista kunnioittavasta ja huomioivasta verkkokäyttäytymisestä. Jälleen muistutetaan siitä, että lapset tosiaan vasta harjoittelee näitä itsesäätelytaitoja ja tarvitsee siinä vanhempien tukea. Ja siksi onkin tärkeää, että vanhemmat huolehtii myös siitä, että sitä yhteistä aikaa vietetään myöskin ilman niitä älylaitteita. Että siinä kasvokkaisessa vuorovaikutuksessa opitut sosiaaliset taidot on kuitenkin loppupeleissä ja luo tärkeää pohjaa juuri sille toista kunnioittavalle verkkokäyttäytymiselle ja niille sosiaalisille taidoille siellä netissä myöskin. No lisäksi vanhempien on tosiaan hyvä kiinnittää huomiota myös siihen omaan median käyttöön ja huolehtia, että päivästä löytyy myös sellaisia hetkiä, jolloin lapsi saa sen vanhemman jakamattoman huomion. Vanhempien suusta, joista ensimmäisessä on mielestäni tehnyt tärkeä havainto siitä, että miten median äärelläkin voidaan kyllä viettää perheen yhteistä laatuaikaa.
Mielestäni yhdessä median parissa oleminen, tekeminen ja toimiminen on mukavaa ja luo parhaimmillaan mukavia yhteisiä kokemuksia. Siitä saa myös nauttia ilman jatkuvaa huonoa omatuntoa asiasta. Toinen oivallus kuuluu näin. Ohjelmien katsominen lapsen kanssa on yllättävän avartavaa myös monelle vanhemmalle. Monesti päästään keskustelemaan aivan uudenlaisista aiheista ja näkökulmista. Voi miettiäkin, että mikä voisi olla sellaista teidän perheen yhteistä mediatekemistä. Joskus sen äärelle voi löytää vaikka hyvinkin eri-ikäiset sisaruksetkin jotain yhteistä kivaa tekemistä. Mutta toisaalta taas voi olla hyvä pohtia, että mitkä sitten ehkä arjessa on niitä tilanteissa, joissa sitä median käyttöä pyritään rajaamaan. Ja yksi esimerkkihän voi olla vaikka ne yhteiset ruokailuhetket, että sovitaan, että ne on sellaisia, missä vaihdetaan päivän kuulumisia ja niissä ei ole älylaitteita läsnä. No, tasapainoiseen digiarkeen kuuluu totta kai myös ystävät. Useille lapsillehan tämä tarkoittaa myöskin sosiaalista mediaa, joka on tärkeä osa monien lasten elämää ja ystävyyssuhteita. Somessa ehkä seurataan myöskin jotain fanituksen kohteita. Siellä jaetaan tai tuotetaan sisältöä muille. Ja on ihan normaalia, jos sellainen lasten ja nuorten sosiaalisen median käyttö voi tuntua vanhemmista ehkä vähän vieraalta, herättää ehkä huolta myöskin. Tämä on täysin ymmärrettävää, erityisesti jos se some on itselle ehkä vieraampaa maaperää. Ja myöskin se, että se sosiaalinen media ei ole kuitenkaan ollut osa sitä omaa lapsuutta tai nuoruutta, ainakaan tässä määrin, mitä se on lapsille tänä päivänä. Niin tämäkin voi tietenkin tuntua vähän pelottavalta tai epäilyttävältäkin. Mutta siksipä semmoisen keskusteluyhteyden ylläpytäminen niihin lapsiin onkin tosi tärkeää. Jos joku asia huolestuttaa tai mietityttää, niin asia kannattaa ottaa puheeksi avoimen mielin lapsen kanssa. Ja osa vanhemmista tuossa etukäteen tulleissa viesteissä olikin ehkä vähän huolissaan siitä, ettei aina ymmärrä jotenkin sitä lasten ja nuorten median käyttöä tai sitä mediakulttuuria. Ja mä näkisin, että tästä nyt ei kannata olla mitenkään älyttömän huolissaan, että lapsilla ja nuorilla on kuitenkin aina ollut omat nuorisokulttuurinsa ja lasten kulttuurista, joihin melkein vähän niin kuin kuuluukin se, että aikuiset on niistä ehkä hieman pihalla ja ulalla. Ja näkisin, että se on myös aika normaalia. Ja verkko on nyt tietenkin tuonut semmoisen uuden areenan tälle. Ehkä oleellisempana näkisin, että on se, että niin kuin ei ole se, että kuinka hyvin ymmärtää sitä tai on sisällä siinä itse kulttuurissa, vaan se, että on aidosti kiinnostunut ja myöskin kunnioittaa sitä lasten ja nuorten mediakulttuuria ja median käyttöä ja tuntee niitä perustoimintalogiikoita. On myös tosi tärkeää, että aikuinen ei vähättele sitä lapsen sosiaalisen median tai vaikkapa pelien merkitystä lapsen elämässä. Tältä pohjalta on aika vaikea lähteä rakentamaan semmoista keskustelua tai ylipäätänsä luotettavaa suhdetta. Jos lapsi kokee, ettei aikuinen ei hyväksy tai ymmärrä tai jopa syyllistää siitä median käytöstä, niin voi olla vaikeaa tulla puhumaan semmoisen vaikean paikan edessä. Ja tämä, kuten sanoin aikaisemminkin, ei ole sitten lapsen turvallisuuden kannalta tietenkään hyvä asia. Eli muistakaa olla kiinnostuneita, olettehan kiinnostuneita lapsen median käytöstä ja ilman vähättelyä ja syyllistymistä. Ja ehkä toivottavasti huojana mieltänne siinä, että on ihan ok, vaikka kaikkea aina täysin ymmärtäisikään. Ei tarvikaan. No, leikki ja liikunta kuuluu tietenkin myöskin lapsen tasapainoiseen digiarkeen, eikä niiden missään nimessä tarvitse olla myöskään vastakohtia sille median käytölle tai älylaitteille. No, ensimmäisenä ihan todella perusasiaa ja tämmöisiä yleisiä suosituksia. Liikunta on edellytys tietenkin lasten motoriikan ja lihasten kehitykselle ja myöskin aivojen kehitykselle. Ja kouluikäiselle lapsellehan suositellaan tuollaista 1,5–2 tuntia liikuntaa päivässä. Ja puolet siitä pitäisi olla sitten sellaista reipasta, sykettä nostavaa liikuntaa.
Ja miten tämä nyt sitten liittyy median käyttöön, niin totta kai jos lapsi viettää todella paljon aikaa ruutujen äärellä paikoillaan, niin on hyvä miettiä, että onko se aika sitten ehkä pois semmoisesta liikkeestä ja leikistä. Mutta on kuitenkin hyvä pitää mielessä, että älylaitteet voi myöskin liikuttaa lapsia ja toki myöskin meitä aikuisia. Ja tässä onkin jotain sellaisia esimerkkejä. Aika paljon on tarjolla kaikenlaisia pelejä, joissa käytetään koko kehoa. Erilaiset tanssipelit, urheilupelit, suunnistuspelit tai vaikka geokätköily. Sitten täällä on esimerkkinä kuvasuunnistus naapurustossa, jossa tulee sitten tietenkin ulkoiltua myöskin. Ja sitten kaikenlaisia sirkusvideoita ja jumppavideoita tietenkin löytyy. Ja epäilen, että näitä on varmaan viimeisen vuoden aikana myöskin etsitty ja käytettykin. Toki siitä huolimatta on hyvä välillä siirtää ne laitteet syrjään ja nauttia ihan siitä liikkumisen ilosta ilman myöskin niitä ruutuja. No, tasapainoiseen digiarkeen kuuluu tietenkin myös riittävästi unta ja lepoa. Ja koska uni on hyvinvoinnin keskeinen kulmakivi ja tietenkin erityisen tärkeä kasvavalle ja kehittyvälle lapselle. Tutkimukset on kuitenkin osoittaneet, että unesta on alettu tinkiä ja on ihmisiä, jotka nukkuu jatkuvasti myös liian vähän. Ja tutkimuksissa on myös löydetty yhteys tällaiseen iltaan painottuvan median käytön ja uniongelmien välille. Mutta on hyvä muistaa, että näiden perusteella ei voida kuitenkaan vetää mitään selkeitä syy-seuraussuhteita. Eli ei voida sanoa sitä, että ovatko älylaitteet uniongelmien aiheuttajia vai seurausta jostain muusta. Mutta toki tällaisia asioita on hyvä tarkkailla ja niistä on hyvä olla tietoinen. Ja lapsen kanssa kannattaakin harjoitella tätä yhdessä tunnistamaan sellaista, että millainen median käyttö rauhoittaa ja ehkä rentouttaa ja millainen taas puolestaan pitää vireystilaa yllä. Ja keskustella yhdessä siitä, että mitä mieltä he on siitä, että minkälainen median käyttö ehkä sopii sitten mihinkin aikaan, vuorokauden aikaan. Mutta ilta kannattaa kyllä rauhoittaa siltä median käytöltä tai ainakin niiltä kaikista vauhdikkaimmilta sisällöiltä. Toki nämäkin on hyvin yksilöllisiä ja vaikuttaa eri lapsiin erillä lailla. Ja kuten sanottiin tuossa, että ainakin vauhdikkaimmilta sisällöiltä, että toki esimerkiksi jonkun rentouttavan ja rauhallisen musiikin kuuntelu voi olla todella semmoista hyvääkin ilta tekemistä ja mukavaa vaihtelua tai jonkun äänikirjan kuunteleminen yhdessä. Monenlaista mediatekemistä iltaankin voisi ottaa. No, jos lapsella on jo oma puhelin, niin se voi melkein olla ehkä hyvä jättää yöksi eri huoneeseen. Tai on ainakin hyvä miettiä sitä, että onko lapsella niitä itsesäätelytaidot niin kehittyneet, että hän pystyy vastustamaan sitä houkuttelevaa puhelinta siinä yöpöydällä. Tässäkin toki on paljon yksilöllisiä eroja ja voi olla hyvä niistä jutella ja niitä miettiä. Mutta joskus voi olla niin, että se voi olla liian suuri haaste vastustaa sitä kiinnostavaa puhelinta, ehkä vielä yölläkin. No, vielä muutama sana ruutuajasta, niin kuin Ninni aluksi tuossa kertoikin, että se mietityt ja monia teitä tuossa noissa ennalta lähetetyissä kysymyksissä, ja epäilen, että siitä on varmaan tuolla Padletin puolella asiantuntijat myöskin siihen liittyen vastanneet. Ja tosiaan muistutan jälleen, että vielä on Padlet siellä auki tämän lähetyksen loppuun asti, eli tuonne 6 saakka, että ehditte laittaa asiantuntijoille kysymyksiä. Osoite löytyy tuosta ruudun alareunasta. Mutta tosiaan, muutama sana vielä tästä. Tämän esityksen tavoitteena mulla on ollut tarkoitus jotenkin havainnollistaa sitä, miten median käyttö voi olla tosi monenlaista. Ja muistuttaa myös siitä, että lapset ja nuoret on myöskin median käyttäjinä todella erilaisia, eikä suinkaan mitään yhtenäisiä ryhmiä.
Ja tämän lisäksi myös median käytön yhteydet siihen hyvinvointiin on tosi monenlaisia ja tietenkin myöskin hyvin yksilöllisiä. Ja tämä kaikki tekeekin aika vaikeaksi asettaa sellaista sopivaa kaikille hyväksi havaittavaa ruutuaikaa tai sen määrittelyä. Se on todella haastavaa. Ja myöskin jos me juututaan katsomaan ainoastaan sitä median parissa vietettyä aikaa, niin meiltä jää aika monia tärkeitä asioita huomioimatta ja jäi kysymättä myöskin. Koska kyse on ennen kaikkea kokonaisuudesta ja koko arjen tasapainottamisesta. Vaikka me puhutaankin tasapainoisesta digiarjesta, niin se on tietenkin tarkoittaa myöskin ihan tasapainoista arkea ylipäätänsäkin. Eli sitä, että lapsi saa monipuolisia virikkeitä, hänellä on ystäviä, hänen arkeen kuuluu erilaisia kasvokkaisia kohtaamisia, hän hoitaa kouluasiat, hän liikkuu ja leikkii ja tietenkin saa riittävästi unta. Ja medialla on myös olennainen rooli monissa näissä asioissa, mitä juuri luettelin. Ja siksipä semmoinen ruutujen irrottaminen tästä kaikesta onkin aika vaikeaa. Ja näihin kaikkiin olisi tärkeää kiinnittää huomiota. Ja siinä kohtaa, kun miettii, että pitäisikö siitä lapsen median käytöstä olla huolissaan, niin mä kannustakin ehkä katsomaan sitä koko lapsen hyvinvointia ja arkea. Ja jos kaikki nämä asiat, mitä mä tässä äsken luettelin, on kunnossa, niin en mä sitten olisi ihan hirvittävän huolissaan. Koska kyllä se median käyttö tietenkin heijastuu siihen kaikkeen muuhunkin arkeen ja se kaikki muukin arki taas puolestaan siihen median käyttöön. Ja näitä on hyvä katsoa semmoisena kokonaisuutena. Tähän on kuitenkin koottu jotakin asioita, mitä on tärkeää ottaa huomioon. Ehkäpä sen ajan mittaamisen sijasta vielä. Mitä tosiaan siellä ruuduilla tehdään? Minkä ikäinen lapsi on kyseessä? No sitten on hyvä miettiä myös, mikä median rooli on lapsen harrastuksissa ja kiinnostuksen kohteissa. Onko se median parissa vietetty aika pois jostakin perheen yhteisestä ajasta tai mistä muusta tekemisestä? Toki kaikki aika, mitä me jonkun parissa vietetään, on jostakin pois. No sitten on hyvä pohtia myös sitä, että miten median käyttö vaikuttaa perheen vuorovaikutukseen tai vuorovaikutukseen kavereiden kanssa tai sosiaalisiin suhteisiin. Ja voi kertoa paljon siitä. Ja mä en nyt halua sanoa, että mitään ruutuaikoja ei missään perheessä saisi asettaa. Mä ymmärrän, että se on myös yksi tapa rajata sitä median käyttöä. Mutta on tärkeää ottaa huomioon näitä asioita ja keskustella myös sen lapsen kanssa, että mitä olisi niitä toimivia ratkaisuja. Ja semmoinen niin kuin yhden tai kahden tunnin asettaminen päivässä, niin se voi olla tänä päivänä aika vaikeaa juuri siitäkin syystä, että se media on niin läsnä siellä monessa tekemisessä. Voikin miettiä ehkä, että voisiko sitä ajatella niin päin, että jostakin tilanteista esimerkiksi rajaa sitä median käyttöä. Kuten nyt esimerkiksi se ruokailu tai ilta-aika. Että näihin soveltaa semmoisia omalle perheelle sopivia tapoja. Ja viimeiseksi mä haluan vielä muistuttaa siitä, että tärkeää muistaa, että se ruutuaika ei kuitenkaan korvaa sitä keskustelua siitä mediasisällöistä ja sen median toiminnasta. Ja se keskustelu lapsen kanssa paitsi avartaa tietenkin sitä vanhemmille sitä lapsen mediamaailmaa ja luo sitä luottamuksellista suhdetta, niin sillä voi myös auttaa lasta pohtimaan sitä omaa median käyttöä ja tulemaan siitä tietoisemmaksi. Että tämmöisiä itsereflektion taitoja treenata. Eli millainen mä olen median käyttäjänä? Millainen median käyttö on mun mielestä kivaa ja miksi se on kivaa? Entä tuleeko jostakin asiasta jatkuvasti aina paha mieli? Ja mistä se taas johtuu tai voisiko sille tehdä jotakin? Ja kannustamalla lasta tällaiseen pohdintaan, niin voi tukea myös just tämmöisiä tärkeitä itsetuntemuksen ja niitä itseohjautuvuuden taitojen kehittymistä.
Ja tähän pohdintaan mä en tietenkään kannusta pelkästään lapsia, vaan ihan myös meitä aikuisiakin. Että tämmöinen itsetutkiskelu itsestä median käyttäjänä on varmasti paikallaan myös ihan jokaiselle meistä välillä. Tähän loppuun mä haluaisin näyttää tällaista koululaisen mediabingoa, joka on myöskin osa tätä vanhempainilta materiaalipakettia. Eli tää löytyy tuolta mediakasvatus.fi-sivustolta myöskin, mistä myöskin tämä diaesitys löytyy. Ja siellä on nyt jotain tuollaisia ideoita siihen, mitä ne hyvinvointia tukevat tekeminen tai toimenpiteet voisi siellä perheen arjessa esimerkiksi olla. Saada jotain ideoita ja inspiraatiota siihen. Tämän pystyy sieltä tulostamaan tai lataamaan itselleen. Tosiaan, jos opettaja vaikka innostuu näitä materiaaleja hyödyntämään, niin tämä semmoinen, joka voi jakaa myöskin kotiin. Mutta tässä kohtaa mun puolesta oikein paljon kiitoksia mielenkiinnosta. Siellä löytyy vielä osoitteet meidän verkkosivuille ja muutenkin, mistä löytyy paitsi tietenkin tämä materiaali, niin sitten paljon muutakin materiaalia mediakasvatukseen.